3, 2, 1. Aja. 8. Vasen nopee, kirraa. Ja. Hae oikein nopea, pitkä, kirraa K. 6. Vasen K, kirraa, pyöreä, puoli pitkä, 120. Vasen laita, oikein helppo, suoraksi ja oikein eri, vasen eri, 7. Vasen nopea, kirraa ja. Oikein K, puoli pitkä, 160. Vasen nopea, yli. Vasen helppo ja nyppy ja. Oikein nopea, kirraa, sumppu ja lyhyt vasen nopea, 7 yli, vasen K, miinus 100. Vasen K, kirraa ja. Oikein K, pomppu. Vasen 90 ja. Oikein eri, vasen K, 5. Oikein hidas, puoli pitkä. Vasen 90 pitkä, aukee. Oikein eri, 180. Vasen K, kirraa, pitkä, 120. Yli, heti. Oikein 90. Vasen 90, 7. Yli. Vasen 90. Ja. Oikein K, kirraa, miinus, sumppu. Vasen 90, yli, 250. Pikkunyppy, 140. Vasen nopea, kirraa, heti. Oikein K, kirraa, sumppu, 250. Vasen nopea, tilaa, ja. Oikein eri, pitkä, kirra lopussa, heti. Lyhyt vasen K, 100. Lyhyt oikein K, 120. Vasen eri, pitkä, 120. Nyppy keskeltä, 120. Pikkunyppy, 140. Vasen eri, 180. Lyhyt oikein K, ja. Lyhyt vasen helppo, oikein eri, 140. Vasen helppo, ja. Lyhyt oikein K, vasen nopea. Maali.